Kävelet paratiisissa, unekseen olevasi helvetissä. Kaikki ne ajatusmuodot ja pelkorajat osoittavat suunnattomaan. Osoittavat ei minnekään. Olemme oikeastaan hyvin täysiä ja kokonaisia, valmiita, epätäydellisinä, ikuisessa, vain nyt, pienessä hetkessä, jota ei edes ole. Hetkessä, jota ei edes ole. Ikuisesti. Mutta koemme sitä epätäydellisyyttä. Miksi muuten olisimme täällä? Miksi muuten olisimme tulleet tänne kehoiksi kuin kokemaan, oppimaan? Se iso ohjaus, mitä työtä tänne ollaan tultu tekemään ja miten tänne ollaan tultu olemaan, näkemään totuus elämään sitä todeksi, niin se on purkamistyötä ja se on sen huomaamista, että on oikeastaan hyvin, hyvin tämän kaltainen. On lähempänä, on erottamaton. Ja ne ääripäältä näyttävät ääripäät, ne hangottelee, ne poksahtelee. Ne venyttää niin kauan, kunnes ne poksahtaa ja sieltä tulee näkymä, että se ei ollut ensinkään totta. Mutta se veto näyttää hyvin voimakkaalta. Ja ne ääripäät näyttää hyvin voimakkaalta. Silti on toive, että olisin jotain erityistä. Olisin siinä vanhassa kaavassa jotain erityistä. Jotain turvallista. Jotain, mistä pitää kiinni. Ei ole mitään, mistä pitää kiinni, koska se on